Mattahortenssia. Tämä kasvattaa ilma- sekä maajuuren tänne maan alle. Ja sitten sitä maan päälle tulee tällaiset niin sanotut varsi- ja lehdet, jotka kurottavat taivasta kohti ja juuri pitää kiinni maassa. Tämä seuraava on taas orjantappura, se on kissankäpälä, anteeksi. Siinä on tämmöinen käpälämäinen kukinto, mikä muistuttaa oleellisesti käpälää. Lisäksi täällä on myös varsi eli juuri, teippi sekä lehdet. Siirrytään pikkutalvikkiin, se kukkii vain talvella. Tämä on oleellinen, hiljaa siellä. Tämä on oleellinen tieto. Se kukkii vain talvella. Se on talvikukka, sitä näkyy siis harvoin, mutta onneksi se on saatu ikuistettua tänne meidän museoon. Täällä on jauhosarvikka, mitä käyttää vehnäjauhon korvikkeena pulavuosina. Se on tärkeää painaa mieleen, jos pulavuosia tulee lamojen tai koronan tai jonkun jälkeen. Sitä kannattaa nyt jo lähteä ja opettaa lapset etsimään. Rottien sijaan pihalta. Täällä on pikkuturvakko, eli siihen voi turvata. Se on olkipatjan täyteen ollut aikanaan. Siinäkin löytyy tämmöinen hieno maavarsi, teippi sekä ylöspäin rönsyilevä kukinto varsineen. Ja ihan viimeisenä meillä on täällä kevättaskuruoho, joka on kevättaskuruoho. Ja sillä ei ole sen kummempaa käyttöä, se vaan on. Kiitos.